Tässä on pari mun hienoa tappoa. Miten mä missasin tuon? No ei se haittaa, on tässä vielä. Totahan mä siis yritinkin. No niin, vihdoin pitää rotaa. Eikö ehkä mulla on paras idea juosta tässä, mutta ei se haittaa. Tossa joku äijä. Ei oo enää. Mitä mä teen? Kitti kamoista. Aie. Et varmaan odota tätä.